Tässä tiivistelmä sähkölaitteiden IP-luokituksesta. Olet varmasti nähnyt mainoksia, joissa laitteen sanotaan olevan veden kestävä, eikö niin? Mutta se on usein aika epämääräinen termi. Juuri siksi on olemassa IP-luokitus, se on kansainvälinen standardi, joka kertoo ihan suoraan, kuinka hyvin laite on suojattu pölyltä ja vedeltä ilman mitään markkinointipuheita. Ensinnäkin, miten tätä koodia luetaan? Se on itse asiassa tosi simppeli. Koodissa on kirjaimet IP ja 2 numeroa. Ensimmäinen numero 0–6 kertoo suojan kiinteitä esineitä, kuten sormia tai pölyä vastaan. 6 on paras, eli täysin pölytiivis. Toinen numero 0–9 asti kertoo suojan vettä vastaan. Ja muistisääntö on helppo, mitä isommat numerot, sitä parempi suojaus. Toiseksi katsotaan muutama yleinen luokka käytännössä. IP20 on tyypillinen suojaus kuivissa hisätiloissa, vaikka pistorasioille. Se suojaa sormilta, mutta ei yhtään vedeltä. Sitten taas IP44 on jo roisken kestävä, ja se on yleensä vähimmäisvaatimus esimerkiksi kylpyhuoneen valoille. Monet nykyajan puhelimet ovat puolestaan IP67-luokiteltuja, eli ne kestävät hetkellisen upotuksen veteen. Ja IP68 tarkoittaa, että laite on suojattu jatkuvalta upotukselta valmistajan ilmoitetussa rajoissa. Kun siis seuraavan kerran valitset laitetta, vilkaisu IP-luokitukseen kertoo heti, onko se oikeasti turvallinen ja kestävä valinta juuri sinun käyttöösi.